Morjesta vaan! Tervetuloa Metsin 360-videon pariin. Te voitte siis nyt katsella ihan minne te tykkäätte. Näette mun sekasen kämpän. Se on ainut huono puoli tässä kamerassa, että näette mun sotkut. Ja tosiaan tätä pystyy katselemaan myös kännykällä. Kännykällä tää on siitä siisti katsella, että se, että sä käännyt ja katselet sitä näin, niin se kuva liikkuu myös sen mukana. Te voitte myös näyttöä tälleen koskeen, niin se kuva liikkuu, ja sitten tietokoneella vast pelinäppäimet ja hiirellä pystyy myöskin liikuttelemaan tätä kuvaa. Mutta lähdetäänpäs täältä mun sekaisesta kämpästä pois tuonne Helsingin ihmeelliseen maailmaan. Harmi, kun tänään oli niin huono sää, siellä satoi vettä. Ihmiset kyllä tuijotteli ja ihmetteli mua, kun mä kävelin siellä ympäriinsä Helsinkiä. Tää kamera aiheutti paljon mielenkiintoa. Pitää tehdä ehdottomasti tämmönen video myös joskus kesällä uudestaan. Ensivaikutelma kamerasta on todella hyvä. Varsinkin noin valokuvat, mitä täällä tulee, niin nekin on tosi hyviä ja erittäin mielenkiintoisia. Vielä saadaan hetken aikaa odotella, että kaikennäköisiin kuvanjakopalveluihin ja tämmöisiin tulee tuki tämmöisille kuville.
ilmeisesti Facebookiin ja YouTubeen pystyy kyllä näitä 360 videoita lataamaan, mutta kuvista en tiedä sen enempää, pitää sitten ottaa joku screenshotti, ja ilmeisesti tämän kameran kuvia pystyy tällä hetkellä lataamaan vaan tämän kameran valmistajan johonkin omaan palveluun. Kiitos, että katsoit videon, me nähdään taas ensi videoiden merkeissä, ja se on moi moi!